Mun nimi on Riikka ja mä toimin kokemusasiantuntijana PAD-projektissa eli Positive Attitude Developmentissa. Ja mulla on tässä haastateltavana meidän hankejohtaja Jukka Piippo, joka toimii mielenterveyden yliopettajana täällä Arkadian ammattikorkeakoululla. No niin Jukka, mikä on sun mielestä tärkeintä psykiatrisessa hoidossa? No psykiatrisessa hoidossa varmaankin oman työkokemuksen ja tutkimustyön ja muun tällaisen kautta, niin ajattelisin, että osallisuus on varmastikin se, mikä on kaikkein tärkeintä ja varmaan merkittävintä myös, varsinkin potilaalle, asiakkaalle ja perheen jäsenille. Tämä itse asiassa mä ajattelin asiakkaasta aina tämmöistä niin kuin perhekokonaisuutta, että se ei ole vain yksilö, vaan se on niin kuin yksilö ja hänen, niin kuin, miten mä sanoisin, tämmöinen lähisuhdeympäristönsä. Tässä voisi ajatella näin, että jossakin tämmöisessä perinteisessä psykiatrissa ajatellaan, että kaikkein tärkeintä on se, että asiantuntija tai siis ammattiauttajat tietävät enemmän asiakkaista kuin he itse. Niin. Että teoreettinen tieto on tärkeää ja kokemus on tärkeää ja muuta tuollaista. Mutta mä olen sitä mieltä, että osallisuus ja sen mahdollistaminen on psykiatrisessa hoitojärjestelmässä erittäin tärkeää. Itsellä ainakin siitä tulisi mieleen, että siinä toteutuisi se, että se potilas tulee kuulluksi ehkä. Toi kuulluksi tuleminenkin on sellaista, että mä oon niin kuin nähnyt ja kokenut itse tilanteessa tällainen, että potilasta kuunnellaan, hänen tarinoitaan kuunnellaan, mutta mitä merkitystä sillä kuulemisella sitten on. Että se on tämmöistä, niin kuin voi olla tämmöistä pseudokuuntelemista tai pseudokuulluksi tulemista, vaan tässä niin. Niin kuin, mä ajattelen enemmänkin tällaista näin, että se asiakkaan, potilaan, perheenjäsenten asiantuntijuus siitä asiasta, mistä on kysymys, otetaan vakavasti huomioon, eikä vain sillä tavalla, että okei, me kuullaan nyt sinua, mutta. Mutta niin. se on siis itse asiassa tämä on vastavuoroista sillä tavalla, että tämä vaatii myös sitä, että koska potilaalta perheeltä kysytään hyvin usein psykiatrisessa hoidosta, kertokaa. Ja silloin, mutta ammattiauttajien täytyisi myös pyrkiä tällaiseen reflektiiviseen avoimuuteen siitä, että miten me ajatellaan, että se olisi avointa materiaalia potilaalle, asiakkaalle, perheenjäsenille tai sosiaaliselle verkostolle se, että mitä ammattiauttajat ajattelee. Ja niin, että minkälaisia johtopäätöksiä ne tulee siitä kuulemastansa. Niinkö? Niin, semmoista siis vastavuoroista tämmöistä keskustelua sillä tavalla, että potilaasta ja perheestä ei ehkä välttämättä tarvitse puhua yhtään mitään muulloin kuin silloin, kun he ovat paikalla. Niin. Perinteisestihan psykiatriassa varmasti vieläkin hyvin monella paikkakunnalla ja hyvin monessa yksikössä pidetään hoitokokouksia, joihin potilailla ja perheenjäsenillä ei ole pääsylippua. Olisiko sinulla jotain ideoita, että miten tällaisia ajatuksia ja tällaista hoitomallia sitten saataisiin paremmin asiakkaille, että he voisivat hyötyä sitten tästä? No mä nyt luulen, että se osittain siihen voidaan vaikuttaa koulutuksen kautta, kaiken henkilökunnan kautta, mutta siihen pitäisi varmasti jotenkin pyrkiä niin kuin koulutukseen ja minkä kautta se sitten on, että tämä niin kuin, se on niin kuin asennekysymys. Siis perinteisesti, ja silloin kun minäkin aloitin psykiatrilla työt ja pitkään kun olin psykiatrilla töissä, niin on semmoinen mielikuva, niin kuin ammattiauttajilla, henkilökunnalla, itse asiassa kaikilla henkilökunnalla kategorioilla suurissa määrin on mielikuva, että me tiedämme potilaasta, asiakkaasta enemmän kuin he itse. Niin. Että tämmöinen teoreettinen tietäminen on niin kuin hyvin vahvalla ja sitten siihen liittyy myös tämmöinen, niin kuin sanotaanko tämmöiset valta-asetelmat ja hierarkiat. Niin, että potilaan tämmöistä on tietysti otettava se, mitä lääkäri sanoo. Joo, kyllä. Ja puhutaan paljon tällaisesta kuin vertikaalisesta asiantuntijuudesta, joka tarkoittaa sitä, että on olemassa joku, joka tietää eniten. Yleensä se on ylilääkäri, sitten hierarkisesti tiedetään vähemmän. Sitten joku, joka tietää asiasta vähiten, ja se on yleensä potilas. Aika jännä juttu. sitten on myös olemassa hoitomalleja, jossa on tämmöinen horisontaalinen asiantuntijuus, jossa kaikkien asiantuntijuus on tietyllä tavalla tasa-arvoista. Myös potilaan, perheenjäsenten, sairaanhoitajan, psykologi, sosiaalityöntekijä, lääkärin
heidän asiantuntijuus lähtee siitä, mitä he todella niin kuin, ajattelevat asiasta. Ja tällaisessa hoitomallissa, tällaista hoitomallia täytyisi itse asiassa harjoitella.